Nyt ollaan täällä Lahdessa ja urheilukeskuksessa ja nyt meillä on teille jymy-uutisia, nimittäin Tesla on tänään julkaissut kolmosen facelifti. Sähköt kotiin fossiilisilla ei paljon lämmitä, paitsi ilmastoa. Scanofficen aurinkopaneelit lämmittää mieltä ja lompakkoa. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Ja nyt me istutaan tässä tällaisessa niin sanotussa vanhassa kolmosessa. Joka arvo tipahti. Ja täällä on nyt onneksi kuitenkin Suomen johtava Model 3 asiantuntija, sähköautomiesten Antti Rantanen. Joo, kiitos. Asiantuntija. Mutta siis joo, Project Highland nimellä tunnettiin tämä aiemmin, tämä Refresh 3. Joo. Ja tästä tuli aika paljon muutoksia, vaikka nopeasti kun vilkaisit ulkoapäin, niin eihän se hirveästi se muotoilu muuttunut. Et se on ehkä toi keula ja takavalot suurin muutos. Niin varmaan siis sillä tyypillinen facelifti, että ei muuteta mitään sellaisia rakenteellisia osia, ettei tarvitse näitä törmäystestejä tehdä uudestaan. Että kaikki on semmoista, että luultavasti ei tarvitse tehdä mitään testejä juurikaan uusiksi. Ja tässä Teslan suomenkielisen sivulla, kun menee heti pamahtaa Model 3 ruutuun, valitaan se, niin toimintasäde VLTP 629 kilsaa long rangella. Kyllä. Ja toi, no jos puhutaan tästä keulasta ensin, mitä mieltä puhutaan. Joo, siis siihen on nyt tullut selvästi tuollaiset terävämmät kantit ja se sellainen vähän niin kuin, miksikä sit nyt on sanottu, haineenäksi tota keulaa tässä vanhemmassa mallissa, niin se on mun mielestä saanut vähän ryhtiä nyt toi keula. Ja tietysti nuo valot myös, kun ne on vähän matalammat, niin ne tekee sitten vähän poikittaissuunnassa linjakkaamman näköisen tuosta autosta. Joo, Model 3 nimenomaan ne valot on mun mielestä rumat. Autohan niin. Ei muutenkaan ole mikään kaunis. Niin. Tämä on mielipidekysymys. Mutta tästä tulee kyllä nimenomaan sporttisemman näköinen tästä keulasta. Joo, ja nyt tämä ei ehkä näytä enää siltä saippua palalta, mitä tämä on ollut aikaisemmin. Kyllä se näyttää, mutta ei niin pahasti. Se on uudelle muotoilta niin. Saippua pala. Mutta tuolla oli kai jotain aerodynaamista merkitystä, että aerodynaaminen, siis tämä ilmanvastuskerroin oli pienentynyt. Se on kaikkein pienin ilmanvastuskerroin Teslalla tähän. Joo. Onko se 0,219 vai mitä se oli? Jotain semmoista, että niin kuin melkein kymmenyksenkö se oli pienentynyt. Joo, siis ilmanvastuskerroin 0,219. Joo. Se on pieni ja autosta on tullut energiatehokkaampi ja range on kasvanut 12%. Ja nythän tuli vaan siis se takaveto, eli se Model 3. Rear wheel drive ja long range all wheel drive. Eli perfi ei nyt tulematta kokonaan. Joo, mutta täällä Twitterissä joku tietää kertoa. Working on new performance model 3. Niin, ja nyt jos spekuloidaan sitä, että mitä siihen sitten tulee. Mitä sä veikkaat, että koska se on varmaan taas semmoinen asia, että sitä ei kannata tässä samalla kertaa julkaista, koska se on taas yksi uutinen lisää. Niin. Mä luulen, että siihen tulee 3 moottoria. Tämä on mun arvaus. Mulla on myös vähän sellainen, että jos ne tekee plädiversio. Niin, ja silloin ne saa myöskin hilattua sitä hintaa aika paljon kyllä. Korkeammaksi. Että, long range, kyllä jos niin. Sä siihen pistät long range acceleration boost, mikä se nimi oli, oliko se acceleration boost, niin että se kiihtyy karkeasti 4 sekunnissa. Jos se uusi perfi kolmonen niin sitten menee ehkä sinne kolmen kantturoille, niin se voi olla... Niin, kyllä hyvä se muutaman kymmenyksen saisi mennä alaspäin, joo. Että siitä voisi niin kuin sanoa uudeksi perfiksi. No mitä sitten takavalot? No takavalothan oli jo ihan jännät. Ne on aika paljon pienemmät siis, että siinä on niin kuin keskelle sitä peltiä jää sen valon sisälle. Ja mä luulen, että se on hyvä asia, koska nyt sinne ei tule sitä kondenssia enää niin paljon, kun on vähemmän tilavuutta. Ja vähempi valoja, koska aiemminhan oli siinä... perässä ja sitten peräluukus, molemmissa oli valoa. Joo. Niin jos kaikki on upotettu siihen, ainakin tuon kuvan perusteella näyttäisi, että kaikki on upotettu nimenomaan tuohon takaluukun reunaan, niin kyllä. Vähempi komponentteja. Joo. Ei tarvitse vaihtaa kuin yksi umpio. Joo, eli nyt on mennyt takaluukku uusiksi, mutta ei välttämättä mitään muuta. Tuo kylkipelti ja takapuuskuri, jos ei siinä nyt ollut muita muutoksia. Niin... Tykkään, tuo on tosi hyvän näköinen. Joo, kyllä. Tuo takavalo myöskin. Ja tässä muutoksessahan on niin kuin puolet osista on kokenut
puolet auton kaikista osista on muuttunut. Se on aika paljon, vaikka se ei näytä. Ja kun Y:n ja kolmasen yhdistää tekijöitä, niin se on käytetty tosi paljon samoja osia. Joo. Niin kuinka paljon niistä osista, mitä ne on jakanut, ne vaihtuu? Niin. Et tarkoittaako tämä sitä, että se pysähtää ja sitten kohta se päivitetty Y:kin? Luultavasti. Luultavasti. Että voisi ajatella, että se olisi fiksumpi tehdä niitä samoista osista. Niin kannattaako nyt ihmisten killitä ostohaluja, jos haluaa Y:n? En mä usko. Odotaan. Ei tämä nyt kuitenkaan niin mullista, vaan tässä teknisesti nyt ollut oikeastaan mitään uutta. Samat moottorit, samat akut. Ja sit ehkä uudistukset on sisäpuolella näkyvämpiä. Niin. Että siellähän on mennyt kojelaudat uusiksi. Joo, istuimet meni uusiksi, sinne tuli perforoidut penkit, ilmastoidut penkit. Näyttö on laatua parantunut, parempi kontrasti, ohuemmat reunukset. Mitäs muuta siinä näytössä oli vielä? Joo, siis ne reunat vähän oli kaventunut, jolloin tulee niin kuin käytettävää pinta-alaa pikkusen enemmän. Mutta sitten just se perforoidut etupenkit ja myös takapenkit, eli siis nyt tulee ilmastoidut etupenkit. Joo. Ja sehän on hyvä, koska nythän on oikeastaan Hyundailla ja Kialla on ollut tässä hintaluokassa jo siinä alle 50 autoihinkin on saanut näitä ilmastoituja penkkejä. Niitä... Tämä on ollut kyllä niin kuin sellainen, nyt tämä tuntuu vähän hiostavan nytkin tästä penkki. Niin... Nyt tämä hiostaa, mutta varsinkin kesäpäivä, kuuma kesäpäivä, vaikka laitat auton viilenemään etukäteen, tuut autoon, niin ne penkit on todella kuumat. Joo. Se on tervetullut uudistus ilman muuta. Ja sitten täällä puhutaan englanninkielellä upgraded 2.0 ventilation system. You can now separately turn off the passenger side air. Eli kaksi puhallinta, että sä saat niinku ilmeisesti sitä muutettua. Joo. Ja täällä mainitaan myöskin sisätilojen osalta new speaker bar in the roof. Sillä oli sulla sisä... Niin siinä oli tuossa yhdessä sisäkuvassa näkyy tuolla. Voisiko toi olla joku? Elikkä, olisiko se täällä? Niin. Tuossa kuvassa on täällä tämmöinen lisäkalikko, että onko tuohon pilari sitten kattopilari jotakin kaiuttimia upotettu. Jännä nähdä. Niin, sitten oli vielä tämä tunnelmanvalo ledinauha, joka kiertää ilmeisesti ainakin tämän etupuolen ohjaamon kokonaan. Joo, tätä ovea pitkin ja koellaan. Mä odotan kyllä, että saisi nyt sitten teslamaiseen tyyliin jonkun diskoefektin, että saa vähän erilaista tunnelmaa, että ei vaan vaihdeta valoja, vaan vähän jotain enemmän. Tulee myöskin musiikin mukana elävät. Sitten oli tämä keskikonsoli oli kokonaan uusi. Ja siitä sai vähän enemmän tehoa sitten siitä USB-liitännästä. Niin siellä oli 65 wattia. Se oli 65 wattia per liitin ja siinä oli kaksi liitintä, eli 130 wattia ja sehän on aika hyvä. Ja Bluetoothia on parannettu myöskin. Sitten kaiutin puoli. 17 kaiutinta, kun aiemmin oli 14. Aika paljon lisää ja mihin ne saa tungettua ne kaikki kaiutin? Entä, mutta se on kaksi supparia. Niin kaksi supparia. Joo. Takavedossakin on yksi. On vai? On. Okei. Mun mielestä siinä ei ollut aikaisemmin ollenkaan. Mikrofonit paranee, mikä on ihan positiivista. Äänenlaatua saa paremmaksi, kun keskustelee autolla tien päällä puheluissa. Ja tietysti sit se on myöskin hiljaisempi. Niin, nyt oli 360-asteiset akustiset lasit, eli ilmeisesti takasivuikkunat ja takaikkunat. Joo, on koska sitten... tässä autossa niin mulla on vaan nämä etuikkunat. Takaikkunat ei ole. Jossain oli maininta niistä... Et kuinka paljon prosenttia tässä tippuu. 30% decrease in wind and ambient noise, 25% improve in impact noise and 20% improvement in road noise. Mutta se on vähän, noin prosentit on vähän sellaisia epäilyttäviä desibeleistä pitäisi puhua, koska no joo, kolme desibeliä tarkoittaa niinku äänen tuplaantumista. Mutta uusi, siis Janne Tesla on vuoden nuorempi kuin tämä mun, niin se on jo tosi paljon hiljaisempi kuin tämä. Joo. Jos siitä vielä menee hiljemmaksi, niin sitten siinä ehkä rupeaa tulee sen äänimaailman puolesta vähän semmoista premium-fiilistä, mikä tähän asti kolmesta on puuttunut. Joo. Nyt joku taas pahoittaa mielensä ja suuttuu, kyllä minun kolmonen on niin premium. No ei ole! Mutta nyt siihen keskikonsoliin, niin sinne on laitettu vielä taakse näyttö. Niin missäs muussa tämän hintaluokan autossa on takapenkillä oma näyttö? Joo. Et lapset voi katsella sieltä Netflixiä. Ja sitten se pystyy ilmastointia säätämään. Joo. Se on mukava. Se on kyllä hieno juttu. Lapsiperheille tervetullut. Ja sitten ratti uusi ja eviiksiä. Joo, eli vilkut ja valot ja muut tulee sitten tähän rattiohjaus. Tuleeko sitten samalla lailla, mitä S ja X on? Joo, tulee. Näyttöön tulee sitten tuo ajosuunnan valinta.
Ja se myös osaa ennustaa. Että. Joo, mielenkiintoista nähdä. Mä en mitään niin. Näissäkään vielä kokeilemaan, miten se toimii siinä. Oletko sä testannut? On. No toimiiko se? Kyllä se ihan. Että kun sä pyörittelet vaikka parkkihallissa, niin tajuuko se vaihtaa eteen ja taakse automaattisesti? No en mä nyt tainnut just sellaista tapausta mulla olla, mutta kyllä se niin kuin aika hyvin osaa sitä ennustaa. Että ei se nyt seinää päin lähde ajaa. Mutta joke ei tullut. Sitä mä ajattelin, että olisiko se option. Se on kyllä hyvä. Se on hyvä. Se on hyvä, tosi hyvä. Ei tullut. Mutta mä odotin, että olisi tullut se niin kuin drive-by-wire. Että sitten olisi voinut tulla joke. Onko se nyt Euroopassa? En, niin se, en tiedä, onko vielä. Voi olla, että ei ole. Sen takia se ei varmaan olla. Joo, ja olisiko jossain Japanissa. Joo. Niin ja etupuskuri tuli kamera. Joo, se näkyy jossain kuvassa. Ei näissä virallisissa lehdistökuvissa, mutta jossain muussa. Niin sillä ilmeisesti parannetaan nyt sitten niitä parkkitutkien puuttumista. Niin. Joo. Mutta sitten range mun mielestä, niin tämä on kyllä aika kova juttu, jos niinku takavedollakin pääsee yli 500 kilsaa. 5500 niin kuin VLTP, eli on se sitten yli 400 se todellinen range kyllä. Joo, kyllä kolmonen menee kyllä pienellä. Kyllä. Paljon Model S:ssä on long rangeissä, niin vai millä nimessä nykyään edes? Mun mielestä se on kans jotain 620. Sekin joo. Muuten, siihenkin tuli nyt hintapäivitykset, sekin putosi hinta tänään. Paljonko? Sekä X:ssä. Se oli vähän alle 100 000 nyt. Long range? Niin. Sehän on halpaa kuin makkara. Pistä tilaukseen tästä. Laitetaan sulle yksi semmoinen. Etän se semmoista on vielä tilannut aikaisemmin. Mutta tekniikkapuolessa ei siis ollut mitään. Samat akut, samat moottorit. Ai niissä ei tullut mitään päivitystä? Ei niin. Mitään. Okay. Mutta mitä sä niinku odotit, mitä ei nyt sitten tullutkaan? Mä odotin sitä, että sen auton valmistuskustannuksia olisi haluttu painaa alemmas. Että 300 olisi tullut semmoinen entistä halvempi auto. Mm. Se oli se eli odotus. Nyt se pysyy vaan samassa. Eli... Niin, tai ehkä olisiko karvan perään noussut verran, mitä vanha oli. 44 tonnia. 44 tonnia. 52 tonnia. No hinta ei tippunut. Sanotaan, että se pysyi melko lailla samana, joo. Niin mä odotin sitä, että ne olisi tehnyt tästä semmoisen halvemman. Joo. Enempi ID3-tyyppisen ämpärimuovi joka paikka hinta alas. Niin. Koska nyt se hintaero siihen Y-hyn ei hirveästi muutu tästä mihinkään. Niin. Mutta jos ne tekee vastaavanlaiset päivitykset sen Y-hynkin. Mutta eihän senkään hinta sitten voi nousta, kun ei tämäkään niin. Nousu. Mutta milloin ne tekee sen? Niin. Haluatko ne nyt valmistaa Y-tä semmoisena kuin se on ja nostaa kolmosen myyntiä tällä upgradeilla ja ehkä vuoden päästä vasta olla yläperässä. Niin. Ja kolmosen myynti nyt kuitenkin on sen Y-myötä romahtanut. Riittääkö nämä, mitä tässä nyt on tullut? Hinta pysyy samassa. Niin miksi hengi ei ottaa sitä Y-tä? Niin, niinpä. Mutta sitten yksi kans, mistä ei tässä puhuttu mitään. Joko on ne matriisivalot? Ei ole. Mä luulen, että ne ei tule ikinä. Niitä on kyllä odotettu. Mutta onko jotain muuta, mitä ei nyt tullut, mitä sä odotit? No, tässä tuli enemmän, mitä mä odotin. Okei. Okay. Kokonaisuutena. Mimmonen latauskäyrä, jos sen sama akusto, niin tuskipa siihen mitään muutoksia on tullut. Niin. Että ehkä se on semmoinen, mitä mä olisin odottanut, että siinä akustossa olisi ollut muutoksia ja latauskäyrään olisi tullut parannuksia. Joo. Että se olisi ollut vähän flätimpi kuin aiemmin. Mm. No mikä yllätti semmoinen, mikä tuli, vaikka et odottanut? No se, että tästä ei tullut halvempi tästä autosta, vaan tähän tuli uusia niin. Juttuja. Siis penkit on yllättävä, positiivinen. Toisaalta jos ajattelee niin päin, että mikä muu merkki olisi facelifti, olisi pysynyt samahintaisena. Mm. Tesla on aikamoinen. Niin. Hirviö tuossa markkinassa tekemään asioita omalla tavallaan, että kyllä tämä paksunut auto parani aika paljon verrattuna siihen, mitä se aiempi oli. Että kyllä se premium fiilis, mistä tuolla Twitterissäkin tai X:ssä puhuttiin, niin se on ihan varmasti pitää paikkansa. Koska nyt kun mä istun tässä ja katson, niin ei tässä ole mitään premium fiilistä. Tämä on tavallinen. Mutta sun pitäisi siivota tämä auto joskus. Joo, mutta ei se auto siihen, mä oon kokeillut. Luovutin. Toivon, että olisi tullut premium siivoon, mutta ei ottanut yhtään. Mutta tässä kysyit Model S-rangeen, niin se oli 634 kilometriä. Aika samoihin menee. Se on samoissa. Se menee tuplasti kalliin. 94 990. Mitä sä odotit että tähän kolmoseen refreshiin? No, siis mä odotin sitä drive-by-wire jokerattia sit sen kanssa. Ehkä mä nyt odotin, että ne valot vihdoinkin toimis, ne matriisivalot. Joo.
Mutta en odottanut ehkä näitä sisustamuutoksia näin paljon kuin niitä tuli. Et sikäli toi takapenkin näyttö oli ihan bonus. Se on tosi hyvä parannus, joo. Tietysti kuskehan se ei lämmitetty niin, aikaan. Ei niin, paitsi sitten ehkä hiljaisempaa takapenkiä. Joo. Sekin, saako siihen takapenkille vaikka Bluetooth-kuulokkeita, että jos siellä lapset katsoo Netflix-elokuvaa, niin sun ei tarvitse kuunnella. Niin, mutta sitten kun ne alkaa puhua sulle, niin ne huutaa, kun ne ei ymmärrä, että ne on kuulokkeet päällä. Totta, eli edelleenkin pitää olla peltorit päässä pitkällä matkalla. No mutta tässä oli nyt varmaan aika lailla, vai onko asiantuntija vielä jotain muuta lisättävää? No, kiihtyvyydet näyttää olevan aika samoissa. Tuo niin takapotku 6,1 sekuntia ja sitten 4,4 on tuo long range. Ei mulla oikeastaan, tässä ei ole mitään sellaista, mitä voisi moittia. Ei kyllä. Kaikki parannukset on hyviä, jos nyt saa samaa rahaa. Niin, että tämä meni vähän päälle, koska mä odotin sitä, että tehdään halvemmalla, että saadaan se kolmasen hinta alaspäin, että niin hintaero yhyn kasvaisi. Joo. Mutta niin ei tapahtunut. Niin, yksi jäi vielä sanomatta, eli tässä kyljessä tämä, mikä sitä nyt sivukameraa, mikä on tosiaan lokasuojassa, niin se pokkaus siitä kamerasta jatkuu myös tuohon oveen, mikä ei ollut aikaisemmin. Paraneeko kamerat? Niistä ei ollut mitään puhetta. Ehkä se yksi kamera nyt ainakin lisää. Että tuleeko parempi kuvan laatu, koska jos nyt katsot tätä kuvaa, niin nämä kamerat niin ei ole millään tasolla hyvälaatuisia. Niin. Ne ajaa sen asian, mihin ne on tarkoitettu, mutta... No mutta tämä oli tämmöinen video tällä kertaa. Ja käy kommentoimassa, että mitä sä tykkäsit nyt tästä päivityksestä. Että olisiko pitänyt tulla jotain lisää tai yllättikö joku ominaisuus, mitä tuli. Ja ostaisitko Model 3 uuden? Niin. Tuliko himo päivittää, jos sulla on vanha Model 3? Jos tuli himo päivittää se vanha 3 uuteen, tai ehkä hommaat ensimmäisen 3, sä voit käyttää sinne mun referralenkkiä arvolla tästä kuvaukseen. No niin, ei muuta kuin niin, käy tilaamassa kanavat. Spotifysta sähköautomiehet tilaukseen. Joo. Voi käyttää YouTubesta, mutta enemmän, parempi se on sitten Spotifysta siihen podihommaan. Aivan. Palataan seuraavaan videoon. Hei hei. Hei.